Joo, 4. Pitkä vasen loiva yli. 3. Pitkä oikein nopee. 3. Nyppy keskeltä täys. 9. Nyppy oikea laita. 2. Vasen koo. Älä. 3. Oikea M. Älä. Ja vasen M. Sumppuun. 5. Oikea eri. Lopussa yli. 4. Pitkä vasen loiva. Ja oikea eri. Älä. 3. Lyhyt vasen loiva. Ja lyhyt oikea loiva. Pidä. 2. Vasen K. Loiva. Alaku. Ja lyhyt oikea täys. Miinus. Ja nyppy. 4. Oikea plus. Älä. Ja lyhyt vasen täys. 3. Lyhyt oikea loiva. 121. Lyhyt vasen ja oikea eri. Älä. Paha sumppu. 2. Oikea loiva ja vasen loiva. Älä. 8. Pikkunyppy. 2. Oikea eri. Älä. 3. Vasen M. Pehmee. 5. Pirun pitkä vasen K. 2. Oikee plus yli ja sumppuun. 81. Lyhyt oikee loiva ja lyhyt vasen eri. 450. Risteys vasen nopee ja oikee nopee älä.